Kyllä, kiitos kunniasta tulla puhumaan tänne neuvolapäiville. Mun esitys on iso, pitkä, pitäkää tuoleista kiinni, unohtakaa teidän ei tarvii siis mitään tehdä. Muistiinpanoja, kaikki menee talteen ja kaikki on teidän käytettävissä. Minun esitykseni perustuu puhtaasti oikeastaan uunituoreeseen neuvolaikäisen rokotusoppaaseen, joka vastikään on siis tullut painosta. Ja tämä esitys on tehty sitä varten, että te saisitte myös tästä esityksestä sellaisia työkaluja käsiinne, minkä avulla sitten teette työtänne perheiden keskuudessa. Muistutan siitä, että Suomi on ratifioinut YK:n lasten oikeuksien julistuksen, ja tämä on yksi perusta myös meidän mahtavalle ja erittäin hyvin tehdylle neuvolatyölle ja kansalliselle rokotusohjelmalle. Myös se voidaan johtaa tähän lapsen oikeuksien julistukseen. Eli lasten on suojeltava, valtion on suojeltava siis lapsia tartuntataudeilta vähentääkseen imeväis- ja lapsikuolleisuutta ja taistellakseen tauteja vastaan. Ja valtion on myös kehitettävä tätä ehkäisevää terveydenhuoltoa, vanhempaan ohjausta ja perhekasvatusta. Ja rokotukset ovat siis ihan tärkeä osa lasten terveydenhuoltoa. Ja tämä tutkittuun tietoon perustuva ja hyvin toteutettu kansallinen rokotusohjelma on lapsen edun mukainen. Me suojaamme sillä lasta sellaisilta tartuntataudeilta, joihin hänellä on suuri vaara sairastua ilman rokotuksia, tai jotka voivat aiheuttaa lapsen kuoleman tai vammautumisen. Kansallinen rokotusohjelma on asiantuntijoiden tarkkaan harkitsema. Se on suunniteltu juuri Suomeen sopivaksi, ja tässä suunnittelussa on huomioitu monia eri asioita. Jotta jokainen rokotus annettaisiin juuri sellaisessa iässä, että lapsi saa parhaan mahdollisen suojan juuri oikeaan aikaan. Kansallista rokotusohjelmaa arvioidaan myös koko ajan, ja sitähän on muutettu tarpeen mukaan. Joskus saatatte tarvita perheiden kanssa keskustelemisessa myös tällaisia asioita, eli teidän täytyy osata perustella sitä, mikä on kansallisen rokotusohjelman hyöty, ja kertoa perheelle näiden rokotusten lisäksi myös rokotusten mahdollisista haittavaikutuksista ja siitä, että näitä asioita puntaroidaan jatkuvasti. Suomessa jokaisella lapsella on mahdollisuus saada rokotus 12 eri tautia vastaan, ja sitten tietysti erityisiin riskiryhmiin kuuluville lapsille tarjotaan lisäsuojaa tiettyjä sairauksia vastaan. Ja kansallisella rokotusohjelmalla suojelemme lapsia siis infektio- ja tartuntataudeilta ja torjumme etenkin niihin liittyviä jälkitauteja, vammautumisia ja kuolemia. No, rokotus suojaa totta kai ensisijaisesti rokotettua lasta itseään, mutta koska osa rokotteista vähentää tätä tautien leviämistä ihmisestä toiseen, niin kattavilla rokotuksilla voimme vähentää näiden taudinaiheuttajien jalansijaa keskuudessamme. Tämä laumasuoja, joka aikaan saadaan kattavilla rokotuksilla, on tämmöinen lisäetu, jolla on erityinen merkitys etenkin tiettyjen tautien tehokkaassa torjunnassa. Myös näiden tautien osalta rokotetun lapsen oma suoja siis paranee entisestään, jos muut hänen ympärillään ovat myös kattavasti rokotettuja. Vanhemmille ja perheille voi ja kannattaakin kertoa siitä perusperiaatteesta. Mä aika usein käytän nimenomaan tätä fraasistoa, jos mä juttelen vaikka lehdistön kanssa, että sinun rokotuksesi suojaavat minua, minun rokotukseni suojaavat sinua ja meidän rokotuksemme suojaavat niitä, jotka eivät vielä ole tulleet rokotusikään tai joille rokotusta ei voida antaa esimerkiksi sairauden vuoksi tai muun terveydentilaan liittyvän syyn takia. Ja tämä on hyvä tuoda esille, sillä esimerkiksi vanhemmat itse haastattelututkimuksissa ovat kertoneet, että nimenomaan myös muiden suojeleminen on vaikuttanut siihen rokotusten ottamiseen tai niiden antamiseen lapselle. Eli tämä yhteinen vastuu on koettu tärkeäksi. Pikkulasten vanhemmat tekevät siis tärkeitä päätöksiä lapsensa puolesta. Jos rokottamiselle ei ole lääketieteellistä estettä, on lapsen edun mukaista saada suositellut rokotukset. Pelkästään sen laumasuojan varaan ei kannata heittäytyä, koska tämmöinen välillinen suoja on kuitenkin epävarma, eikä se koske kaikkia tauteja. Jos se vanhempi aprikoi rokotuksia, niin kannattaa kaikkien näiden edellisten asioiden lisäksi keskustella myös muun muassa siitä, että minkälaisia ovat ne rokotuksilla torjutut ja osittain jo unohdetut taudit, mikä merkitys rokotuksilla ylipäätänsä on lapsen terveydelle ja mitä riskejä rokottamattomuuteen liittyy.
Terveydenhuollon ammattilaisenhan tehtävänä on auttaa erilaisten riskien puntaroinnissa, sillä se riskien puntarointi juuri on hankalaa. Ja totta kai on hyvin tärkeää, että kuunnellaan rokotuksiin liittyviä mahdollisia huolia. Ja tässä on hyvin tärkeää, että itsellä on vankat, tutkittuun tietoon perustuvat tiedot ja hyvä asiantuntemus. Se auttaa näihin huoliin vastaamisessa. Ja tämä neuvolaikäisen rokotusopas on siis tehty perheitä varten, mutta se toimii myös teidän työnne tukena. Kaikki tässä diasarjassa näkyvät kuvat ovat peräisin, miltei kaikki kuvat ovat peräisin tästä neuvolarokotusoppaasta, näette sen uuden ilmeen tässä samalla. Miten hyvin meidän lapsiamme sitten suojellaan? No, valtakunnalliseen rokotusrekisteriin me saamme jo valtavasti hyvää, oikein kirjattua dataa näistä rokotuksista, joita lapsillemme annetaan. Mutta toki meillä vielä on puutteita rokotusten kirjaamisessa ja ilmoitietopoiminnassa. Nämä ongelmat vaihtelevat vähän alueittain ja tämmöinen tiedonsiirto-ongelma voi myös olla tilapäinen, eli se voi myöhemmin sitten korjaantua. Mutta tällä hetkellä me saamme tietoja kattavasti oikeastaan vain julkisen perusterveydenhuollon puolelta, mutta sitten seuraavassa vaiheessa me tehostamme kyllä tätä erikoissairaanhoidossa annettuja rokotusten kirjaamista ja tiedonkeruuta myös yksityisten palveluntarjoajien osalta. Mutta en voi liikaa korostaa sitä, että kyllä tämä on ihan A ja O, että siinä jokaisessa neuvolassa kiinnitetään, ja varmasti siellä kiinnitetäänkin huolta, erityistä huomiota siis siihen, että ne rokotukset kirjataan ja tilastoidaan oikein. Semmoinen jatkuva oman toiminnan tarkistaminen ja paikallinen perehdytys ja koulutus on tärkeä, ja kyllä tässä sitten kannattaa käyttää hyödyksi paikallista tämmöistä potilastietojärjestelmän pääkäyttäjää. Että tämmöinen pääkäyttäjä voi myös jopa selvitellä mahdollisia ongelmakohtia ja auttaa rokotustietojen korjaamisessa, mikäli niissä havaitaan, että niissä on puutteita. Ja toki meillä on siis tämä valtakunnallinen ohjeistus rokotusten kirjaamiseen liittyen, mutta sitten se paikallinen koulutus ja paikalliset toimet ovat erittäin tärkeitä asioita. Sillä todellisuutta matalammat rokotuskattavuudet antavat väärän kuvan rokotusmyöntyvyydestä, ja ne voivat heikentää tätä yleistä luottamusta rokotusohjelmaan. Ja matala kattavuus voi alkaa toteuttaa itseään. Ja todellisuutta matalampi rokotuskattavuus antaa myös tällaisen väärän kuvan rokottamattomien tai osittain rokotettujen määrästä. Tämä taas puolestaan vaikeuttaa rokotusten tehokkuuden ja turvallisuuden seuraamista, ja se vaikeuttaa myös kansallisen rokotusohjelman rokotusten hyötyjä ja mahdollisten haittavaikutusten puntarointia, ja se hankaloittaa rokotusohjelman arviointia ja kehittämistä. No, viitosrokotussarja aloitetaan lähes kaikille lapsille, mutta rokotussarjan toteutumiseen ja sen kirjaamiseen tulee kiinnittää huomiota. Eli valtakunnallisesti rokotussarja aloitettiin lähes 99% vuonna 2015 syntyneistä lapsilta. Jonkinlaista alueellista kattavuuseroa on. Pohjanmaan kattavuus on ollut selvästi muita alueita matalampi. Mutta ollakseen hyvässä suojassa se lapsi tarvitsee koko sarjan. Ja kun on erittäin harvinaista, että lääketieteellinen syy estäisi sen viitosrokotussarjan aloittamisen tai sen jatkamisen loppuun, niin nyt kun me näemme rokotusrekisterissä, että 3 rokotusannosta saaneiden lasten osuus on useilla alueilla huomattavasti matalampi kuin mitä sen voisi olettaa olevan, niin kyllä täytyy kiinnittää huomiota uudestaan taas ja aina vaan siihen rokotusten kirjaamiseen, koska siis todennäköisesti tämä on suurilta osin kirjaamiseen ja tiedonsiirtoon liittyvä ongelma. Ei niinkään niin, että lapsilla rokotussarjat jäisivät kesken. Kaikkihan tarvitsevat siis viitosrokotuksen, koska kaikki tarvitsevat myös suojan jäykkäkouristusta vastaan. Että jäykkäkouristusta aiheuttava bakteeri, sitä on joka puolella maaperässä ja siltä on vaikea välttyä. Mä ehdottaisin, että metsästätte ja katsotte meidän rokottamisen sivustolta tämän meidän ylilääkärin Tuija Leinon esityksen. Se on hyvä esitys tetanuksesta eli jäykkäkouristuksesta tautina. Et siinä on kaikille ihan hyvä paketti tästä taudista, jolta lapsiamme suojaamme. Suojamme lapsia tehokkaasti myös kurkkumädältä. Ja tämähän on tämä kurkkumätä tämmöinen hankala tauti, johon oikeasti voi jopa kuolla. Rokotehan ei täysin ehkäise bakteerin tarttumista sinne nenänielun limakalvolle, mutta nimenomaan ne vaikeimmat muodot voidaan ehkäistä rokotuksilla. Ja rokotusten ansiosta kurkkumätä on erittäin harvinainen länsimaissa, mutta toki sitä esiintyy muualla maailmassa. Ja rokotus on paras tapa suojautua siltä. Suojamme lapsia tehokkaasti myös poliolta ja hinkuyskältä.
että lasten rokottaminen poliota vastaan on edelleen erittäin tärkeää, vaikka poliota ei Suomessa esiintyisikään. Poliovirus on erittäin herkästi tarttuva ja herkästi leviävä, ja on hyvin tärkeää, että edelleen jatkamme poliorokotuksia, vaikka olemme kovin lähellä sitä, että poliovirus saataisiin kohta puoleen toivottavasti hävitettyä maailmasta. Ja hinkuyskä esiintyy edelleen paikallisena epidemioina etenkin koululaisilla ja aikuisilla, sillä tämä rokotusten antama suoja heikkenee pikkuhiljaa. Ja sairastettu tautikaan ei anna elinikäistä suojaa, ja se imeväisi-ikäisille tämä hinkuyskä voi olla hengenvaarallinen, ja pienten lasten suojaaminen viitosrokotuksin siltä oikeaan aikaan on edelleen erityisen tärkeää. Suojaamme lapsia tehokkaasti myös HIV-taudeilta. Ja pikkulasten Suomen viitosrokotuksilla on edelleen hyvin tarpeellista, sillä vaikka me olemme hävittäneet lähes kaikki HIV-taudit lasten joukosta, niin edelleen HIV-tauteihin voivat sairastua ne, joilla suoja on jostain syystä vajaa. Nelosrokotuksesta ihan lyhyesti vain sanon sen verran, että tämähän tietysti tehostaa lapsille viitosrokotuksella aikaan saatua suojaa näitä kurkkumätä, jäykkäkohdistusta, hinkuyskää ja poliota vastaan. Valtakunnallinen kattavuus on erinomainen, aika hyvä siis voisi sanoa, ja alueellisia eroja on kuitenkin vähän enemmän siinä kuin viitosrokotuksissa. Pikkulasten rokotusohjelman rokotuskattavuudet ovat hyvät, mutta näitä alueellisia eroja tosiaan on. Se näkyy myös rotavirusrokotusten ja pneumokokkirokotusten osalta. Ja näiden rokotteiden kattavuuksissa on voimakkaammat alueelliset vaihtelut kuin viitosrokotuksessa. Mutta varsin hyvin suojaamme siis lapsiamme myös näiltä taudeilta. Tähän on kerännyt tällaiset kuvat sieltä neuvolan rokotusoppaasta, kuinka rotavirusrokotuksilla olemme erittäin merkittävästi vähentäneet lasten sairaalahoitoon johtavia oksennus- ja ripulitauteja. Ja samoin pneumokokkirokotuksilla olemme suojelleet lapsia hyvin vakavia pneumokokkitauteja vastaan. Rokotuksia tarvitaan lastemme suojelemiseksi, eikä näissä rokotuksissa voi herpaantua. Pitää muistaa, että kaikkiin tauteihin ei ole olemassa sitä spesifistä lääkettä, ja osa taudeista voidaan torjua vain rokotuksin. Osa taudeista myös palaisi nopeasti takaisin, jos emme suojelisi lapsia rokotuksilla tai rokotuskattavuus laskisi. MPR-taudit olemme hävittäneet lähes kokonaan Suomesta, niin sanotusti kotoperäiset taudit kokonaan. Meillä on vain satunnaisia tapauksia joskus ulkomailta tuotuna. Samalla kun olemme hävittäneet ne, olemme suojelleet lapsiamme tehokkaasti näihin tauteihin liittyviltä jälkitaudeilta, vammautumisilta ja kuolemilta. MPR-rokotuksessa on kuitenkin suuria tämmöisiä alueellisia eroja sen kattavuudessa, ja nämä pienet paikalliset epidemiat ja tartuntaketjut ovat mahdollisia. MPR-rokotuskattavuuden tulisi jatkossakin olla hyvin korkea, jotta jokainen lapsi olisi hyvässä suojassa. Pikkulasten influenssarokotuskattavuus on jatkuvasti noussut. Terveyskeskus ja sairaanhoitopiiri ja maakuntatasolla tarkasteltuna alueelliset erot ovat suuria, mutta valtakunnallinen kattavuus on todellakin menossa hyvään suuntaan. Ja influenssarokotuksillahan me suojaamme lasta ärhäkiltä, influenssoilta ja siihen liittyviltä jälkitauteilta. Ja tämä kuva on jälleen sieltä neuvolan rokotusoppaasta, tai neuvola-ikäisen rokotusoppaasta. Ja koska Tuija on jo esittänyt tämän vesirokkoasian, niin olen laittanut vain yhden dian tähän mukaan siitä, että rokotus suojaa lasta erittäin tehokkaasti vakavalta vesirokolta ja sen jälkitaudeilta, ja että tämä vesirokko voi olla todella rankka tauti. Näin. Koosteena. Lapsella on oikeus mahdollisimman hyvään terveyteen. Rokotukset ovat lapsen oikeus. Tämä meidän kansallinen rokotusohjelma on lapsen edun mukainen. Pikkulasten vanhemmat tekevät tärkeitä päätöksiä lapsen puolesta. Suojelemme lapsiamme tehokkaasti infektioilta ja tartuntataudeilta. Olemme myös torjuneet menestyksekkäästi niihin liittyviä jälkitauteja, vammautumisia ja kuolemia. Lasten terveyden suojelussa ei kuitenkaan voi herpaantua. Jatketaan tätä työtä yhdessä perheiden ja vanhempien kanssa. Kiitos.